Ostaminen on vaikeaa. Tarjouslaskenta on vielä vaikeampaa. Moni yrittäjä kokee, että tarjouslaskentaan kuluu aivan liikaa aikaa. Miten Evelia ratkaisee tämän, Eve? No me ollaan tehty tämä todella helpoksi Eveliassa. Meillä pienimmät tarjoukset tai kustannusarviot pääsee laskemaan hetkessä ihan tämmöisellä kevyellä tarjouslaskennan työkalulla, jossa pystyy hyödyntämään valmiita tuoterekistereitä ja hinnastoja. Ja mikä tässä on parasta, niin siellä pystyy myöskin kopioimaan vanhoja tarjouksia aina uusiksi pohjiksi, niin homma nopeutuu ja helpottuu entisestään. Selvä. No nyt sä tietysti puhut pienistä töistä, mutta entä kun pitäisi laskea iso ja monimutkainen urakka? No silloin kannattaa ottaa käyttöön toi meidän laaja tarjouslaskentatyökalu. Siellä pystyy hyödyntämään esimerkiksi LVI-pakettirekisteriä tai kytkeä Tullin pakettirekisteriä käyttöön. Tai sitten voi laskea jopa tarjouksen suoraan PDF-kuvista meidän massottelutyökalulla. Se poistaa ihan valtavasti tämmöistä manuaalista näpyttelyä ja tietysti säästää hermoja. No vau. Mutta entäs sitten? Mitä tapahtuu, kun asiakas hyväksyy tarjouksen? Alkaako copypastettelu, siirrellään tietoa yhdestä työkalusta toiseen? Kerro lisää. Ei tietenkään tarvitse mitään copypastetta. Eli yhdellä klikkauksella pystyy tämän voitetun tarjouksen kääntämään suoraan projektiksi. Ja täällä projektin puolella kaikki budjetit ja laskelmat siirtyy automaattisesti mukana, missä pääsee sitten seuraamaan tätä urakan kannattavuutta ja sen etenemistä reaaliajassa. Eli kaikki pysyy yhdessä paketissa, yhden ohjelmiston sisällä. Se on helppoa ja tehokasta. No siltä vaikuttaa. Kiitos kun kerroit tän, Eve. Kiitos.